Hyvää päivää median edustajat. Olen Antti Hyrlänen ja työskentelen KRP:n viestintäpäällikkönä. Tässä tilaisuudessa viranomaiset pitää valmisteltuja puheenvuoroja, jonka jälkeen medialle varataan mahdollisuus esittää kysymyksiä. Siinä vaiheessa, kun on kysymysten aika, KRP julkaisee tiedotteen tämän tilaisuuden sisällöstä, ja siinä tiedotteessa on sitten valokuvia mukana median käyttöön, niitä kuvia, mitä tässä tilaisuudessa esitetään. Pidemmittä puhetta luovutan puheenvuoron KRP:n päällikölle. Poliisineuvos Lardot, ole hyvä. Kiitoksia Antti. Toivotan tiedotusvälineiden edustajat tervetulleeksi tähän tilaisuuteen, jossa käsitellään 8. lokakuuta Suomen ja Viron välistä Balticconnector-kaasuputken vaurioitumista ja sitä koskevaa esitutkintaa. Aluksi esittelen läsnäolijat. Minun oikealla puolella on keskusrikospoliisin rikosylikomissario Risto Lohi. Hänestä oikealle Rajavartiolaitokselta kapteeniluutnantti Markus Valjakka ja Merivoimien komentaja Toni Joutsia. Valjakka kuuluu myös yhteisen tutkintaryhmään, jonka KRP on perustanut Rajavartiolaitoksen kanssa. Heti aluksi kiitokset sekä Merivoimille että Rajavartiolaitokselle osoitetusta erinomaisesta suorituskyvystä haastavissa olosuhteissa. Laajemminkin viranomaisyhteistyö tässä asiassa on alusta lähtien ollut sujuvaa ja joustavaa. Mutta kiitokset myös medialle. Edellinen tiedotustilaisuus pidettiin 10.10. samana päivänä, kun keskusrikospoliisi aloitti törkeän tuhotyön tutkinnan. Silloin pyysin ymmärrystä, ettei poliisi voi spekuloida ja tarvitsemme aikaa, jotta tapahtumien kulku selviää. Erityiskiitokset tiedotusvälineille siitä, että olemme saaneet tehdä työmme rauhassa. Nopea kertaus tapahtumista. Tosiaan 8.10. noin kello 01.20 havaittiin painelaskua Suomen ja Viron välisessä Balticconnector-kaasuputkessa. Samana yönä kello 02.49 havaittiin vika Suomen ja Viron välisessä datakaapelissa. Jälkimmäistä tapahtumaa tutkii Viron viranomaiset. Kaasuputken osalta tutkintavastuu on keskusrikospoliisilla. Ja tosiaan olemme tehneet tiivistä yhteistyötä sekä Rajavartiolaitoksen että Puolustusvoimien kanssa. Heti tutkinnan alkuvaiheessa nähtiin mahdollinen yhteys näiden kahden tapahtuman välillä, jonka johdosta allekirjoitettiin 13. päivä lokakuuta yhteinen tutkintaryhmä Viron viranomaisten kanssa. Yhteisen tutkintaryhmän etu on se, että erillistä oikeusapupyyntöä ei tarvita, jotta voidaan joustavasti välittää tietoja ja pyyntöjä molemmin puolin. Tähän asti tutkinta on keskittynyt kaasuputken vauriokohdan löytämiseen ja sen tekniseen tutkintaan. Lisäksi ollaan oltu mukana ja tuettu esitutkinta, joka koskettaa juuri tätä Viron talousvyöhykkeellä tapahtunutta datakapelin vaurioitumista. Lisäksi olemme keskittyneet luomaan kyseisen yön meriliikenteen tilannekuvaa ja analysoimaan isoja datamassoja liittyen eri alusten reitteihin ja liikkeisiin. Ja kuten viime perjantaina meidän tiedotteessa todettiin, esitutkinnan kiinnostuksen kohteena on Hongkongin rekisteröity alus nimeltä New Polar Bear. Olemme myös tutkineet merenpohjaa huomattavan laajalta alueelta, ja kuten viime perjantain tiedotteessa myöskin todettiin, olemme vauriopaikan läheisyydestä löytäneet isohkon esineen. Tässä vaiheessa esitutkintaa johtaneiden tapahtumien kulku on selkeytynyt. Haluan kuitenkin korostaa, että esitutkinta on edelleen hyvin keskeneräistä ja seuraavaksi keskitytään selvittämään tapahtumiin johtaneita mahdollisia tahallisuuteen liittyviä kysymyksiä. Tässä vaiheessa luovutan puheenvuoron keskusrikospoliisin rikosylikomissario Risto Lohelle. Ole hyvä. Kiitoksia päällikkö. Käyn nyt läpi keskeisimmät tutkinnalliset toimenpiteet, mitä on suoritettu tämän 2 viikon aikana, nimenomaan keskittyen tähän Balticconnector-kaasuputkeen. Kun tutkinta käynnistyi
niin oli kesken saada koottua se aikaisempi tieto, mitä Rajavartiolaitos ja Merivoimat oli oman toimintansa kautta saaneet, ja saada se tieto analysoitua ja tehdä siitä alustavat johtopäätökset ja määritellä tutkintalinjat. Näiden tutkintalinjojen luomisen kanssa yhtä aikaa käynnistettiin vauriopaikan vedenalainen tutkinta Rajavartiolaitoksen ja Puolustusvoimien tuella niin sanottuna rikospaikkatutkintana, ja jatkettiin tapahtumapaikan ympäristön kartoittamista siihen tapahtumaan liittyvien jälkien ja poikkeavuuksien löytämiseksi. Hyvin nopeasti alustavan tiedon analysoinnin ja tapahtumapaikkatutkinnassa saatujen alustavien arvioiden perusteella muodostui useita tutkintalinjoja, joista yksi osoittautui erittäin mielenkiintoiseksi ja voidaan sanoa niin kuin päätutkintalinjaksi. Joka tapauksessa alkupäivinä varmistui se, että vaurion kaasuputkelle on aiheuttanut voimakas ulkopuolinen mekaaninen voima, ja lähtökohtaisesti edelleen räjähdys on poissuljettu. Kuitenkin koko ajan pidettiin mielessä tapahtumien kulkuun vaikuttavat muut seikat sekä mahdolliset muut tutkintalinjat. Näiden tutkintalinjojen määrittelyyn liittyy keskeisesti myös muut Itämerellä tuohon aikaan raportoidut tai havainnut poikkeamatapaukset datakaapeleiden tai muiden osalta, ja myös näistä saadut ennakkotiedot ja meriliikennekuva tuki meidän päätutkintalinjaa, jolloin erityinen mielenkiinto kohdistui lopulta yhden aluksen liikkeisiin tapahtumiin liittyen. Kuten tuolta kaaviosta näkyy, niin 18.10. saatiin ensimmäinen kattava analyysi viranomaisyhteistyössä tapahtumien kulusta, ja myös se tutki tätä nyt myöhemmin esiteltävää päätutkintalinjaa. Ja tavallaan se, miten tutkinta on mennyt eteenpäin, niin tänä aamuna nostettiin tuolta tapahtumapaikalta tämä niin sanottu vieras esine, käytetty sana möykky, joka liittyy tai jonka kytkeytymistä tapahtumiin tällä hetkellä selvitään rikosteknisin menetelmin. Jos puhutaan tuosta kaasuputkivauriopaikasta, tässä on pelkistetty kuva siitä. Eli tämän tapahtumapaikan rikostekninen tutkinta vedenalaisen toiminnan avulla saatiin toteutettua 19.10. ja ne tiedot on osin meidän käytössä. Toki tekniset tutkimukset rikosteknisessä laboratoriossa jatkuvat. Tutkinnassa tai tavallaan tässä tapahtumien mekaniikassa ja järjestyksessä on ilmennyt, että ennen putken vauriutumiskohtaa putken länsipuolella on havaittavissa varsin leveähkö, jo aiemmin alkanut ja paikotellen useamman metrin levyinen raahausjälki, joka etenee kohti putken rikkoutumiskohtaa, jolloin putki on myös siirtynyt paikaltaan. Välittömästi tuon putken vauriokohdan itäpuolella on havaittavissa muutos merenpohjasta, josta olemme aikaisemmin käyttäneet termiä möykky. Ja kuten sanoin, vierasesineen selvittäminen ja nostaminen tapahtui tänä aamuna. Tämän niin sanotun möykkypaikan jälkeen on havaittavissa selvästi kapeampi, ehkä hieman teräväreunaisempi raahausjälki, joka jatkuu useita kymmeniä kilometrejä pitkälle itään kohti muun muassa tätä Suomen ja Viron välistä kaapelia. Näiden jälkien ja sen datan ja rikospaikkatietojen analysointi on tällä hetkellä käynnissä. Nyt näytän muutaman kuvan tuolta tapahtumapaikalta. Rikospaikkatutkinta on tapahtunut usean 10 metrin syvyydessä, joka luo omat haasteensa siihen. Tässä on Rajavartiolaitoksen tuottamaa kuvaa ennen putkea, jossa on havaittavissa tämä leveä raahausjälki. Tämä raahausjäljen leveys vaihtelee vähän paikasta riippuen. Sen jälkeen on havaittavissa kuva vaurioitusta kaasuputkesta. Tässä on nähtävissä, että betoninen suojakuori on rikkoutunut ja teräksinen kuori myös on rikkoutunut. Ja on havaittavissa tuossa putkessa olevaa tämmöistä eristemaalia. Ja edelleen kun mennään eteenpäin, niin tässä vaurioitunut putki hieman eri suunnasta, jolloin tämän vaurion koko niin kuin tuon putken suhteen hahmottuu. Ja nyt kun tätä vauriopaikkaa on tutkittu, niin tämä vaurio on suhteessa tunnistettuun vauriomekanismiin, eli tähän mekaanisen voimaan, joka on kohdistunut ulkopuolelta.
Ja sitten mennään tähän vierasesineeseen, joka löytyy välittömästi tämän vauriopaikan ulkopuolelta. No joo, me käytettiin termiä möykky, mutta Rajavartiolaitoksen ja Merivoimien työn ansiosta tämä möykky saatiin tarkemmin paikannettua ja putsattua. Ja Merivoimien toimesta se nostettiin viime aamuyöllä ylös. Ja kuten ilmenee, kyseessä on ankkuri, joka on kooltaan noin 2,5 kertaa 2 kertaa 1 metri. Ankkurista on havaittavissa, että toinen piikeistä puuttuu. Ja edelleen tässä näkyy se niin sanottu kapeampi raahausjälki, joka tapahtuu putkivauriorikon tai sen paikan jälkeen itään, ja jälleen se jatkuu sinne lukuisia kilometrejä. No joo, varsin nopeasti kun meritilannekuvan perusteella nousi esille, että tämmöinen Hongkongin lipun alla seilaava rahtialus näyttää olevan tapahtuma- ja aikamääreiden perusteella lähellä tai hyvin kiinteästi tässä tapahtumapaikalla sekä kytkeytyy myöskin meidän tietojen mukaan näihin muihin Itämerellä tapahtuneisiin vauriopaikkoihin, nousi tutkinnan näkökulmasta tämä meidän tiedonhankinnan ja tutkinnan keskiöön. Eli tässä vaiheessa oli tärkeää selvittää aluksen tausta ja saada yhteys alukseen, koska heillä voisi olla tapaukseen liittyviä havaintoja, mitä tuona myrskyisenä yönä on tapahtunut. Kuitenkin kun tutkinta oli käynnistynyt, me saatiin tietoa, että alus on lähtenyt liikkeelle Pietarista länteen, jolloin me pyrittiin vapaaehtoiseen kontaktiin laivaan, jotta tätä asiaa voitaisiin selvittää. Valitettavasti nämä lähestymisyritykset laivaa ja sen kapteenia kohtaan ei johtanut haluttuun tulokseen, ja koska alus kulki Suomen talousvyöhykkeellä, siis talousvyöhykkeellä ei aluevesillä, ei pakkotoimenpiteet olleet juridisesti mahdollisia. Ja tuolloin kyseessä oli nimenomaan myöskin lisätietojen saanti ja puhutus. Tuolloin saimme kuitenkin havainnon meidän viranomaisyhteistyön kautta, että aluksen vasen keula-ankkuri näyttäisi puuttuvan tai siitä ei ole varmaa havaintoa. Ja tämä loi myöskin tietysti intressin saada yhteys tähän laivaan. Olimme varautuneet aluksen puhuttamiseen ja tarkastukseen, jos alus olisi tullut Suomen aluevesille. Kun alus oli poistunut Suomen talousvyöhykkeeltä, on eri toimenpiteitä aluksen tavoittamiseksi ja sen kapteenin puhuttamiseksi jatkettu KV-yhteistyötä hyödyntäen. Yhtenä selvityksen kohteena oli sen varmistaminen, puuttuuko todella tämä toinen keula-ankkuri. Tällä hetkellä alus on Venäjän aluevesillä tuolla pohjoisella reitillä. Ja voin todeta, että tutkinnan tässä vaiheessa on tärkeää, että saamme tiettyjä tietoja alukselta ja sen kapteenilta, ja tältä osin teemme tiivistä yhteistyötä muun muassa Kiinan asianomaisten viranomaisten kanssa. Aluksen roolin selvittämiseksi toimenpiteet ja selvitykset jatkuvat niin Suomessa kuin täällä kansainvälisillä kanavilla. Eli tutkinnan kautta haetaan näihin tapahtumiin selvyyttä ja mahdollisien tapahtumien kulkuun. Tutkintaa on nyt tehty 14 vuorokautta tämän tapahtuman jälkeen tiiviissä yhteistoiminnassa meidän kansallisten kumppaneiden kanssa sekä useiden eri maiden viranomaisten kanssa. Vaikka todennäköinen tapahtumien kulku vaurioiden syntymisen osalta on pitkälti selvitetty, tutkinnallisin menetelmin tulee odottaa rikosteknisen laboratorion tuloksia tapahtumapaikalta ja sen läheisyydessä otetusta näytteistä. Koskien putkien vaurioita, tämän ankkurin näytteitä sekä vertaamalla tietoja näihin muihin tapahtumiin. Kansainvälinen yhteistyö jatkuu tiivinä muun muassa Kiinan viranomaisten kanssa. Tutkinnassa tulee seuraavaksi myöskin arvioida kaasuputken rikkoutumiseen liittyvien toimien ja tapahtumien mahdollista tahallisuutta sekä muita siihen vaikuttaneita seikkoja. Eli tältä osin tutkinta on edelleen kesken ja paljon on tehtävää. Mitä tulee putken vaurioon, niin poliisi on omalta osaltaan ollut tiivisti yhteydessä Gasgrid-yhtiön, ja näin pyritään varmistamaan, että heti kun meidän rikospaikkatutkinta, tapahtumapaikkatutkinta teknisesti on saatu päätökseen ja muut kartoitustoimenpiteet, niin me vapautamme sen vauriopaikan, jotta Gasgrid pääsee toteuttamaan omia korjaustoimenpiteitään. Päällikkö, tässä esityksenä. Okei, kiitoksia Risto. Ja seuraavaksi Rajavartiolaitoksen kapteeniluutnantti Markus
Valjakka, ole hyvä. Kiitoksia. Rajavartiolaitoksen osalta operaatio tosiaan alkoi silloin 8.10. Gasgrid Finlandin ilmoitettua paineen alenemasta ja mahdollisesta vuodosta Balticconnector kaasuputkessa. Rajavartiolaitoksen yksiköt aloittivat välittömästi etsintätoimenpiteet vauriopaikan löytämiseksi. Tiistai-aamuna 10. lokakuuta vartiolaiva Turva havaitsi kaasuputkessa tänään julkaistujen kuvien mukaiset vauriot. Operaatio jatkui Rajavartiolaitoksen johdossa 10. lokakuuta asti, jonka jälkeen operaatio siirtyi keskusrikospoliisin johtoon. Johtovastuun siirron jälkeen Rajavartiolaitos on tukenut aktiivisesti keskusrikospoliisia omilla suorituskyvyillään. Keskeisimpiä tehtäviä Rajavartiolaitokselle ovat olleet muun muassa tapahtumapaikan valvonta vartiolaivoilla, vedenalaisten tutkintatoimenpiteiden suorittaminen sekä asiantuntijatuki. Vedenalaisia tutkintatoimia on kyetty toteuttamaan tehokkaasti haastavista keliolosuhteista huolimatta. Vartiolaiva Turva kykenee toimimaan pitkäkestoisissa operaatioissa Itämeren kaikissa olosuhteissa, mutta kovassa merenkäynnissä tiettyjä vedenalaisia toimintoja ei voida suorittaa. Kaikki vedenalaiset operaatiot on suunniteltu esitutkinnan lähtökohdista yhteistyössä keskusrikospoliisin sekä merivoimien kanssa. Rajavartiolaitoksen näkökulmasta nyt käynnissä oleva operaatio on erinomainen esimerkki saumattomasta ja sujuvasta viranomaisyhteistyöstä, jossa eri viranomaisten suorituskykyjä käytetään yhteisen päämäärän saavuttamiseksi. Kiitos. Okei, kiitoksia Markus ja seuraavaksi merivoimien komentaja Toni Joutsia. Ole hyvä. Joo, kiitos. Olen merioperaatiokeskuksen päällikön ominaisuudessa tässä tilaisuudessa ja Puolustusvoimien osalta niin voidaan todeta, että Puolustusvoimat on toiminut tiiviissä ja sujuvassa yhteistyössä muiden viranomaisten kanssa tässä Suomenlahden Balticconnector kaasuputken ja Fines-tietoliikennekaapelin vaurioiden tutkinnassa näiden tapahtumien selvittämiseksi. Puolustusvoimien osuus tutkinnassa on toisen päätehtävän mukainen, eli muiden viranomaisten tukeminen, ja Puolustusvoimien henkilöstö ja meidän osaaminen ja välineistö on tarkoitettu Puolustusvoimien päätehtävää, eli Suomen sotilaalliseen puolustamiseen, mutta niillä voidaan toteuttaa myös tämän tyyppisiä viranomaisten tukitehtäviä. Ja nyt lyhyesti sitten kuvaan, mitä tässä on varsinaisesti tehty. Eli Puolustusvoimien osalta antamastamme tuesta tämän tapauksen tutkinnassa, niin tapauksia tultu ilmi, Merivoimat antoi ensin virka-apua ja tutkintaa ja kenttätoimintaa johtaneille Rajavartiolaitokselle ja tutkinnan vastuu siirrettyä niin keskusrikospoliisille, niin olemme antaneet heille virka-apua. Valmiusorganisaationa aloitimme tilanteen selvittämisen heti sunnuntaina, kun Rajavartiolaitoksen kanssa rupesimme hahmottamaan tilannetta. Ja Merivoimat, kun vastaa valtakunnallisen meritilannekuvan muodostamisesta, niin taltioitu meritilannekuva pitää sisällä varsin yksityiskohtaisia tietoja, ja näitä tietoja voidaan käyttää, kun tapahtumia analysoidaan jälkikäteen. Ja analyysimme mukaan esimerkiksi avoimien lähteiden verrattuna avoimiin lähteisiin, niin meillä on kyky kuitenkin analysoida tarkemmilla tiedoilla, niillä tiedoilla, joita me keräämme tuolta mereltä tänään, tässä, nyt ja näin 24/7. Ja tämän avulla päästiinkin sitten paljon pidemmälle kuin mitä esimerkiksi ihmiset pystyy havaitsemaan avoimista lähteistä. Lisäksi olemme tukeneet keskusrikospoliisia merenpohjan tutkimuksessa sekä tiedonhankinnassa ja erityisesti miinantorjunta-alus purun päällä, jonka mittavin suorittein muun muassa raahausjälkeä on seurattu pitkälle länteen putkesta sekä myöskin pitkälle itään. Aluksen monipuolisia järjestelmiä, kuten kiinteillä sensoreilla, viistokaikuluotaimilla sekä itsenäisillä liikkuvilla ja kaapelihättävillä laitteilla pystytään keräämään tietoa pohjan muodosta ja tuottamaan paljon esimerkiksi kuva- ja videomateriaalia. Hankittujen tietojen analyysi ja erityisosaamista vaativaa työtä. Keskusrikospoliisin tehtävänannon mukaisesti kohdealuetta on myös tutkittu sukeltamalla. Olemme tukeneet tutkintaa öljyntorjunta-alus Hallilta, joka on toiminut Merivoimien sukeltajan tukialuksena. Sukeltajat on saanut koulutuksen vedenalaisella työskentelyllä juuri tämän kaltaisissa olosuhteissa, ja meillä on kyky sukeltaa tässä Suomenlahden alueella kaikissa syvimmässäkin alueissa. Tuuliolosuhteet ovat vaihdelleet, eli
kelit ovat olleet haastavat. Tämä on vaikuttanut sekä virtauksiin pinnalla, pinnan alla, näkyvyyteen. Kova merenkäynti vaikuttaa toimintaan, sillä kalustojen nostot ja laskut ovat olleet haastavia muun muassa kovassa merenkäynnissä. Merivoimat on ottanut näytteitä, etsinyt, tunnistanut ja nostanut kohteita öljyntorjunta-alus Hallille sukeltajan avustuksella. Ja kuten edellä mainittiin, niin nostimme ankkurin lopulta viime yönä kello 03.40. Osallistujajoukko merivoimia, jotka tähän oman kontribuutionsa on antanut, ne on erittäin kokenutta ja ammattitaitoista. Sukeltajan saaminen kohteelle on vaatinut saumatonta yhteistyötä niin aluksen henkilöstön, sukeltajaryhmän kuin eri viranomaistenkin välillä. Tässäkin tapauksessa Suomi työskentelee yhteistyössä NATO-liittolaisten kanssa ja puolustusministeriön päätöksen mukaisesti tuomme Viroa merenpohjan tutkimuksessa Viron talousvyöhykkeelle ja aluevesille. Näillä näkymin merioperaation osuus päättynee seuraavan vuorokauden kuluessa ja Merivoimat jatkaa KRP:n tukemista esimerkiksi analyysi- ja muulla vastaavalla tutkimistoiminnalla. Tässä oikeastaan. Okei, kiitoksia Toni. Ja nyt olisi kysymyksille mahdollisuus. Toivomus on, että yksi kerralla. Ja siinä vaiheessa, kun saatte mikrofonin, niin esitelkää itsenne ja mistä tulette ja vastataan yksitellen kysymyksiin. MTV-uutiset, Rebekka Härkönen. Kysyn sellaista, en tiedä kuka tähän osaisi vastata, mutta jos merenpohjassa on pitkät raahausjäljet, niin onko tämä voinut syntyä tämmöinen tilanne vahingossa, että se on sitten osunut siihen putkeen? Risto. Tämä on nimenomaan tutkinnan tässä vaiheessa, käydään läpi sitä tietoa, mitä merenpohjasta on saatu ja analysoidaan sitä. Ja nimenomaan seuraava vaihe on selvittää, että mitä näiden jälkien rooli on, mitä ne kertovat ja tutkitaan sitä, että onko tämä teko tahallinen ja mitä sen taustalla on. Eli niillä on merkitystä tälle tutkinnalle. Mutta tässä vaiheessa se analysointi on kesken sekä tutkinta tältä osin. Mulla on vielä toinen kysymys. Kun kerran Merivoimat auttaa tässä tai Puolustusvoimat tässä analysoinnissa KRP:tä, niin voisiko saada vastauksen siihen, että mikä syy kiinalaisaluksella voisi olla ollut vahingoittaa tätä putkea? Jos itse vastaan tuohon kysymykseen, niin tässä vaiheessa me ollaan selvitetty tätä tapahtumasarjaa. Ja nyt kun päästään sitten tutkinnassa eteenpäin, niin seuraavat kysymykset liittyy juuri siihen, että onko tahallinen teko, huolimattomuutta, huonoa merimiestaitoa, ja sitä kautta vasta päästään niin kuin pureutuu siihen, että voisiko olla joku motiivi vai mistä oikein on kyse. Mutta on liian ennenaikaista tässä vaiheessa vastata tuohon kysymykseen. Joo. Aleksi Vienonen, Lännen Media. Mun kysymys koskee nyt näitä yrityksiä, jossa pyrittiin pysäyttämään tai ottaa kontaktia tähän Ny Polar Bear-aluksen kapteeniin. Eli minkälaisella keinolla tähän yritettiin ottaa yhteyksiä ja toisaalta miten niihin siellä vastattiin, eli millä perusteltiin sitä, että ei haluta päästää teitä jututtamaan tai käymään. Risto. Joo, alusta tavoiteltiin käytettävillä viestintäkanavilla, mitkä laivaan tiedettiin ja sanotaanko näin, että ne syyt, minkä takia alus ei omalta kurssiltaan voinut poiketa, vaihteli tämän tutkinnan edetessä. Eli vaikutti meidän näkökulmasta vastahankaiselta ja kyse oli vapaaehtoisuuteen perustuvasta puhuttelusta, joten tältä osin alus jatkoi matkaansa. No, voidaanko tämmöistä vastahankaisuudesta päätellä jotain sitten siitä, että ei ehkä olisi vahinko? Se on nimenomaan se asia, mitä jatkossakin myös selvitetään, että siihen voi olla useita syitä ja tältä osin me tehdään yhteistyötä Kiinan viranomaisten kanssa myöskin. Joo, Olli Vainio, Iltalehti. Onko tämän kiinalaisen Ny Polar Bear-aluksen kytköksiä Venäjään tutkittu ja mitä on ilmennyt?
Siis tässä vaiheessa, kun tapahtumasarja alkaa selkeytyä, niin nämä on tutkinnan seuraavia kysymyksiä, mihin tulemme paneutumaan. Mutta totta kai tässä on näitä taustoja selvitelty jo tähänkin asti. Helsingin Sanomat, Sami Sillanpää. Onko tämä kiinalaisalus nyt siis tällä hetkellä ainoa epäilty näiden vaurioiden syntymisen aiheuttajaksi? Ja toinen kysymys, voidaanko tässä vaiheessa sulkea pois, että jokin venäläinen alus tai venäläinen taho olisi vaurioihin syyllisenä? Risto. Tämän aluksen liikkeet, tämän Hongkongin lipun alla kulkevan rahtialuksen liikkeet on meidän päätutkintalinja tällä hetkellä. Mutta tutkinnassa otetaan koko ajan huomioon myös vaihtoehtoiset tapahtumien kulut, niitä joko poissuljetaan, eli tavallaan ei mennä yksilmäisesti ja edelleen myöskin sitten se, että jatkossa niin kuin arvioidaan, mitä tässä taustalla voisi olla. Tällä hetkellä tietojen analysoinnin ja meritilannekuvan perusteella, niin tämä on meidän päätutkintalinja, mutta me huomioidaan myös muut mahdollisuudet. Marlena Pelli, Yle Uutiset. Onko teillä tietoa, että missä kohtaa tuo leveä raahausjälki on ilmestynyt tuohon merenpohjaan putken länsipuolella? Ja olisiko se voinut olla tämä sama kyseinen ankkuri, joka on osunut siellä Ruotsin ja Viron väliseen tietoliikennekaapeliin? Ennen kuin annan Tonille vastattavaksi, niin se Viron ja Ruotsin välinen kaapeli, sehän ei ole meillä tutkinnassa. Ja näin ollen me ei pystytä toisen maan esitutkinnasta lausumaan. Mutta näillä sanoilla, niin Toni, ole hyvä. Joo, kiitos. Eli tästä vedenalasta raahomaanjäljestä ja Baltic-konnektoriin liittyvästä kysymyksestä voidaan yksiselitteisesti vastata, että se pinnalla kulkeva träkki, eli se seuranta, joka meillä siitä on, ja mitä on veden pohjassa tapahtunut, niin täsmäävät täysin toisiinsa. Kuinka kuinka pitkä se rauhousjälki, se leveä on siellä, että kuinka pitkään olette jäljittänyt sen? Me olemme jäljittäneet sitä todella pitkälle, kuitenkaan häiritsemättä muiden valtioiden tuomia tutkintoja, että aivan loppuun asti emme ole seuranneet. Annika Hytönen, Ilta-Sanomat. Tutkitaanko vielä sen Sevmorput-aluksen liikkeitä? Ja toisena kysymyksenä vielä, että onko mahdollista, että Venäjällä ja Hongkongilla olisi tässä vaiheessa joku yhteys tai suunnitelma tämän asian? Jos mä vastaan tuohon jälkimmäiseen, Risto, tuohon ensimmäisen kysymysosion, niin todella edelleenkin me emme lähde spekuloimaan. Ensin täytyy selvittää se, että mistä oikein on kyse. Jos kyseessä on tämä kyseinen alus, niin onko se ollut tahallista, huolimattomuutta, huonoa merimiestaitoa tai jotain siltä väliltä. Ja jos se on tahallisuutta, niin silloin tulee nämä kysymykset motiivista. Mutta Risto. Joo, liittyen tähän venäläiseen alukseen, niin se ei liity enää meidän päätutkintalinjaan. Se liikkui myöskin hyvin lähellä näitä tapahtumia aikoja, mutta nimenomaan tämän analyysin ja tietojen vertailun perusteella, niin se ei ole meidän päätutkintalinjaa enää. Marlene Pelli, Yle Uutiset. Tätä kaasuputkivuotoa on tutkittu törkeänä tuhotyönä. Miksei tapausta tutkita epäiltynä terroritekona, jos taustalla on jossain kohtaa epäilty olleen valtiollinen tekijä? Jos itse vastaan tuohon kysymykseen, niin on aivan liian ennenaikaista ottaa kantaa siihen, että mitä siellä taustalla voi olla. Poliisi on puhtaasti lähtenyt siitä, että mitä on tapahtunut ja niiden tapahtumien perusteella on ollut aihetta epäillä törkeää tuhotyötä. Mutta sitten jos tässä osoittautuu, että ei ole tahallisuutta, niin silloinhan se nimikekin muuttuu. Sami Sillanpää, Helsingin Sanomat. Voitteko tarkentaa sitä, että millä tavalla nämä 3 Itämerellä tehtyä vauriota voisivat liittyä toisiinsa ja tästä nimenomaisesti, että olisiko tämä yksi ja sama alus voinut nämä kaikki vauriot aiheuttaa? Kuten tuossa totesin, niin meidän on vaikea lausua siitä Ruotsin ja Viron välisestä
kaapelista, koska me emme ole siinä tutkinnassa mukana, mutta näiden 2 muun vauriokohdan osalta, niin Risto, ole hyvä. Joo, se tieto, mitä ollaan saatu ja analysoitu yhdessä muiden viranomaisten kanssa, niin tämä meidän päätutkintalinjan alus niin sopii ajallisesti ja alueellisesti näihin kumpaankin tapahtumaan. Ja tämän takia tämä myöskin nousi meillä tämän putkivaurion rikon osalta niin nimenomaan mielenkiinnon kohteeksi. Joo, Ollivainio Iltalehti. Minkälainen operaatio tämä ankkurin nostaminen pohjasta pintaan oli ja kuinka aikaa vievää se oli? Toni, ole hyvä. Joo, kiitos kysymyksestä. Kohtuullisen mittava. Toki esivalmisteluja tehtiin jo aikaisemmin ja sitten kun tämä kohde löytyi, niin aloitettiin sen kohteen kaivaminen. Se oli syvällä 3 metriä syvässä kuopassa ja siitä näkyi vain pieni palanen. Ja sitä varten haettiin erityisvälineistöä, joita Merivoima pitää hallussaan ja tuotiin paikan päälle ja aloitettiin sen niin sanottu puhdistaminen, imurointi ja sen esilleotto. Ja sitten sen esilleoton jälkeen tämä tehtiin rovittamalla, eli tämmöisen robotin avulla, ja sinne vietiin semmoinen laitteisto, jonka avulla saatiin tämä avattua. Ja sitten sen jälkeen niin sukeltajat teki yhteensä 3 sukellusta siten, että sen ankkurin kimpussa on käytännössä vuorokauden verran toimittu. Ja viimeiset toimenpiteet sukeltajan toimesta 23.40 viime yönä ja sitten 03.40, niin tämä oli hallin kannella. Ja nostettiin nostopussien ja hallin, eli tämä öljyntorjunta-alus hallin nosturin tuella. Ja tässä turva oli valmiudessa sitten, että jos nostokyky ei riitä, että ankkuri osoittautuu painavammaksi, niin ottamaan nostotehtävän itselleen. Tässäkin teimme sujuvaa yhteistyötä ja Rajavartiolaitos muun muassa tuki sukeltaja- ja lääkäritoiminnalla tämän suorituksen aikana. Joo, Aleksi Vienonen, Lännen media. Jos tämä rikostutkinta nyt sitten etenee, niin kuka tästä teki sitten syytteen ja missä käräjäoikeudessa tämä nyt sitten menisi? Eli kärjistään, niin lähteekö haastemies viemään Kiinaan haastetta käräjäoikeuteen? Ja nyt kysymys koski rikosoikeutta, mutta sitten nämä siviilioikeudellisetkin kysymykset liittyy tähän, mutta että talousvyöhykkeen osalta niin on paljon mahdollista, että tästä voitaisiin käsitellä Suomessa. Nyt täytyy muistaa, että merioikeussopimuksen perusteella niin myös tällä niin sanotulla lippuvaltiolla on tietyt vastuut. Mutta näihin kysymyksiin meillä on vartavasti meidän juristi Heidi Björk täällä kanssa, joka tarvittaessa voi vastata näihin kysymyksiin. On paneutunut näihin merioikeudellisiin erityissäännöksiin. No Heidi, ota vaan. Kiitoksia. Eli tästä kokonaisuudessa täytyy erottaa 2 juridista kysymystä. Ensimmäinen on se, että onko Suomella oikeus tutkia Suomen talousvyöhykkeellä tapahtunutta tuhotyörikosta. Ja Suomen rikoslain soveltamisalasäännösten mukaisesti niin vastaus on, että kyllä. Jo sillä perusteella, että tämän rikoksen tunnusmerkistön mukaisten seurausten arvioidaan kohdistuvan Suomeen. Lisäksi meillä on laki talousvyöhykkeestä, jossa on oma rangaistussäännös, soveltamisalasäännös, jonka mukaisesti talousvyöhykkeellä esineeseen omaisuuteen kohdistunut rikos katsotaan Suomessa tapahtuneeksi ja tällaisen rikosten tutkinnassa voidaan käyttää pakkokeinoja. Mutta sitten toinen kysymys on toki sitten nämä vieraan valtion lipun alla seilaavaan alukseen kohdistettavat pakkokeinot tai muut toimenpiteet, jotka liittyvät rikostutkintaan, niin niitä ei talousvyöhykkeellä voida toteuttaa, koska se noudattelee tämän YK-merioikeusyleissopimuksen mukaisia periaatteita. Okei, kiitoksia Heidi. Ja sitten lisää vielä sen, että me ollaan tehty myös tutkinnan osalta tiivistä yhteistyötä valtakunnan syyttäjän kanssa juuri näiden kysymysten osalta. MTV Uutiset ja Rebekka Härkönen. Seuraan työkseni näitä rikoksia ja niistä tiedottamista ja ollaan kiinnitetty huomiota siihen, että KRP on nyt erinomaisen ansioitunut tässä tiedottamisessa, eli joka nykäyksestä on tullut tiedote ja järjestetty 2 viikon sisällä 2 tiedotustilaisuutta. Niin voitteko kertoa, että liittyykö tämä jotenkin tähän poliittiseen
maailmantilanteeseen vai mistä on kysymys? Niin vai ollaanko me opittu aikaisemmista tapahtumista? Ja niin kuin sanoin silloin ensimmäisessä tiedotustilaisuudessa, niin tiedotetaan kaikki, mitä lain mukaan pystytään, mutta tosiaan huolehtimalla siitä, että emme aiheuta turhia spekulaatioita. Eli esitutkintaviranomainen kertoo sen, mikä on käynyt esitutkinnassa toteen. Mutta kiitoksia näistä sanoista. Marlena Pelli, Yle Uutiset. Kuka tämän New Polar Bear-aluksen omistaa? Onko teillä siitä vielä tarkempaa tietoa? Kyllä meillä on varustamotiedot ja totta kai me selvitetään niitä omistussuhteita. Ja tässä korostuu se yhteistoiminta, mitä on tarkoitus Kiinan ja Hongkongin viranomaisten kanssa tehdä. Ja me olemme siinä hyvässä asemassa, että meillä on oma poliisiyhdysmies, suomalainen poliisiyhdysmies Kiinassa. Niin hänen kautta muun muassa toimitaan. Osaatteko sanoa siitä enemmän tosiaan näistä omistussuhteista? Ei tässä vaiheessa lähdetä sitä puolta spekuloimaan. Sami Sillanpää, Helsingin Sanomat. Tämä kiinalainen alus, kun se kulki tuolla Itämerellä, niin tukevatko teidän havainnot sellaista ajatusta, että se alus olisi hidastanut vauhtia tai peräti pysähtynyt tämän kaasuputken tuntumassa? Ehkä mä annan Tonille tässä. Olemme kyllä lukeneet aamulehden tarkkaan. Joo, kiitos kysymyksestä. Alus ei hidastanut eikä pysähtynyt ennen tätä tapahtumaa, viitaten siihen artikkeliin, jonka Helsingin Sanomistakin luin. Ja he ovat ehkä kyenneet niin kuin aissia käyttämällä saamaan sellaisen tilanteen, että se näyttäytyy tämmöisissä avoimissa lähteissä pysähtyneeltä. Tosiasiassa alus ei ole pysähtynyt. Meitä on siitä trackia ja on aluksesta sen liikehtymistiedot koko tältä ajalta. Ja sen verran, jos täydennän vielä kun Risto totesi meidän päätutkintalinjasta, niin sitä vastoin sen putken ylityksen jälkeen niin on hidastumista tapahtunut. Kyllä. MTV-uutisista Rebekka Harkinen kyselee taas, saattoi mennä ohikin, mutta on puhuttu tämmöisestä painavasta möykystä, niin kuinka painava tämä möykky oli ja minkä kokoinen se oli mitoiltaan? Toni voisi ottaa. Tämä on ankkuri ja 6 tonnia paino ja 2,5 kertaa metri. Annika Hytönen, Ilta-Sanomat. Siitä ankkurista, onko mitään selvyyttä, että millä tavalla se ankkuri on irronnut aluksestaan ja onko vielä mitään tietoa siitä, että miksi siitä puuttuu se toinen piikki? Risto. Joo, tämän, niin kuin sanoin, kun se on saatu tänään aamuyöllä nostettua, niin se on viety nyt tuonne satamaan ja se on meillä teknisissä tutkimuksissa. Nämä on juuri niitä seikkoja, mitä tutkimuksessa pyritään selvittämään, mahdolliset vauriot ja murtumakohdat, mitkä voisi kytkeä sen tuohon kaasuputken rikkoutumisen. Eli nämä on juuri niitä seikkoja, mitä tällä hetkellä selvitetään teknisen tutkinnan ja rikosteknisen laboratorion toiminnan avulla. Ja niin kuin aiemmin ollaan sanottu, niin ulkoinen voima ja niin kuin tiedetään, kaasuputki on myös siirtynyt itään. Nyt en näe. Anteeksi. Vielä kysymys. Ole hyvä. Joo, Maikkarista Rebekka Harkinen taas kyselee, että eikö tämmöistä kaasuputkea, jos siinä kulkee jatkuvasti aluksia yläpuolella ja ankkurit on painavia ja niitä rajataan pitkin pohjaa, niin eikö sen kaasuputken pitäisi kestää se, että siihen osuu ankkuri? Toni ottaa tämän kysymyksen. Tuon Baltic-konnektorin osalta, niin se on osalta matkaa suojattu semmoisella kivipeitteellä, mutta tältä kohtaa esimerkiksi niin ei ole suojattu. Eli muuta ei voi putken omistajan puolesta sanoa muuta kuin, että tämä on se tilanne, mikä sen putken suojauksessa niin on ollut tässä ajanhetkessä. Okei, mutta
tässä vaiheessa niin ensinnäkin kiitän teitä kaikkia tästä mielenkiinnosta tulla tähän tiedotustilaisuuteen. Ja se mitä sanoin tuossa aiemmin, niin sitä mukaan kun tulee uutta informoimista, niin tiedotteella tai tarvittaessa tiedotustilaisuuden muodossa tullaan tekemään. Mutta kiitoksia kaikille ja hyvää illanjatkoa. Tilaisuus on päättynyt. Kiitos.